Kakkosella on Max Kankainen ja Henri Oksala ottelussa nytten. Valmistautuu Mika Pitkälä ja Pasi Larsson. Kyllä se oikein, että saa sen itse sen ottaa, mutta ei ole kaverilla sitä kaukaa. Markus, näetkö mitä se äskeisessä matchissa kävi? Ja sitten matchi on 36 valmistautuu. Vetikö se gaardia? Max ottaa sen, vei ihan helvetin hyvin maihin ja otti mountain siitä. Miten se vei sen maan? Se nappaa kiinni ja paiskaa sen jollain maan. Yhteen jalkaan syö kaulusotteen kautta. Se on kyllä nauhannut sen. Toi. Mä oon 76. No 70 siinä. Oi, hyvä!
Alo.